Petrosavodsk MAS Oy esitti tehtaan historian uudistetun museon. Näyttelytiloja on 4 kertaa enemmän kuin ennen. Design-innovaatiot ovat muuttaneet niin museon tilat kuin hallinnon rakennuksen sisäänkäyntitilat sekä ikkunasta avautuvan näkymän. 4 eri väristä linjaa johtavat suoraan sisään pääsystä ja hajaantuvat eri suuntiin. Esteettisen funktion rinnalla niillä on myös käytännöllinen merkitys. Ne vastaavat paikan ja kulkusuunnan määrittämisestä. Esimerkiksi sininen merkitsee kulkusuunnan vieraille ja johtaa suoraan museoon. Punaista linjaa pitkin työläiset kulkevat työosastoihin, keltaiset johtavat kansliaan ja vihreät ruokalaan. Linjat toistuvat katossa valaisimien muodossa. Luodakseen Design-projektin sen tekijä Igor Permekov muutaman kuukauden aikana tutustui monipuolisesti tehtaan elämään. Täällä käytetään erittäin mielenkiintoisen teknologian. Ruostumaton teräsnauha hitsataan kiinni jättiläisputkien sisään. Oikeastaan se on spiraali. Ja näillä tekemillämme diagonaaliviivoilla on spiraalivaikutus. Itse asiassa me astumme putken tai spiraalin sisään. Juuri tämä dynamiikka, tämä tila, joku turbulenssiputki ja ajan todellisuus ovat inspiroineet minua luomaan tämän tilan. Näyttely kertoo paperikonetehtaan myöhemmin Petrosavodsk MAS -osakeyhtiön historiasta sen perustamisesta alkaen eli vuodesta 1960, jolloin Karjalan autonomisen sosialistisen neuvostotasavallan 40-vuotispäivänä muurattiin tehtaan peruskivi. 1960-luvulla tehtaalla valmistettiin sellu- ja paperikoneita, kehitettiin uutta laitteistoa ja tehtiin nuorisoliittolaisten ennätyksiä. Vuonna 1976 valmistui kokoonpanoja hitsausosasto. Silloin aloitettiin petrokemian teollisuudelle tarkoitettujen laitteiden tuotanto. Ensimmäinen todella suuri tilaus oli metallirakenteiden valmistaminen Tobolskin petrokemian laitokselle. Ne ovat tässä valokuvassa. Jokainen oli noin 100 metrin pituinen ja painoi lähes 600 tonnia. Ne kuljetettiin satamaan, putkien aukot sinetöitiin ja laskettiin ääniseen, ja hinaja kuljetti ne Leningradiin. 2000-luvulla tehdas liitettiin Rosatom-konsernin AEM-teknologiat-yhtiöön. Alkoi laajamittainen nykyaikaistaminen. Nykyisin Petrosavodsk MAS valmistaa ja toimittaa metallirakenteita ydinvoimalla kohteisiin Venäjällä, Turkissa, Kiinassa, Intiassa ja Bangladesin tasavallassa. Petrosavodsk MASin historian museon näyttelytilat päättyvät seinään, joka on valmistettu elektrokromaattisesta lasista ja jonka tummuutta pystytään ohjaamaan nappulalla. Seinän takana on konferenssisali, jossa käsitellään tärkeitä sähkövoimatekniikan kehitystä koskevia kysymyksiä. Ikkunasta avautuu näkymä taiteilija Andrei Ptitsinin maalattuun graffitiin. Uusi museo on ensimmäisessä kerroksessa ja siinä ei ole edes ovia. Nyt uusien työntekijöiden, vieraiden ja mahdollisten työkumppaneiden tutustuminen tehtaaseen alkaa juuri uudesta museosta.